Oliver on tosi hyvä maalivahti mun kanssa ja kenttäpelaaja. Konstalla tuliset laukaukset samoin kuin Danielilla. Oskar on erittäin hyvä puolustaja, että saa aika varmasti aina pallon pois. Ja Mattias on hyvä ainakin tuolla vasemmassa laidassa, tykkää pelata ja sitten siellä aikamoinen sellainen hyvä kikkailija ja sitten sinne yleensä tulee maaleja paljon Matiakselle ja tarkkoja laukauksia ja niin päin pois. Me ollaan käyty yhdellä leirillä, jonka nimi on Eerikkelä, varmaan jotkut tuntee sen. Ja sitten ollaan siellä harjoitellut sitten hyvin. Meillä on hyvä joukkue. Me voidaan voittaa kaikki matsit, jos me yritetään. Iikka on sellainen aika hyvä puolustaja ja se niin kuin on tosi rehellinen ja Niil on pikkuruinen ja se ketterää ja se sieltä aina välistä sujahtaa ja Daniella on kovat vedot, se saa puolesta kentästä ylänurkkaan ja Luukku on se vetää aika yleensä pujut ja se on sellainen puikkomies, kuten se itsekin sanoo. Se on hyvä skillaa ja kaikkea sellaista. Mä tykkään olla maalivahti itse, siellä mä oon aika hyvä. Siistit kengät. Niin, nyt on 3 minuuttia aikaa pistää yhteensä kuntoon, käydä vesissä, sen jälkeen aloitetaan lämmittelemään. Ei tarvitse lämmitellä, täällä on tosi lämmin, mutta ollaan hereillä ennen peliä. Kannustetaan, pelataan joukkoon. Jos joku tekee virheen, niin Suurin piirtein vedot, kun meillä on niin kovat tykit kaikilla, niin suurin piirtein vedot kannattaisi ehkä lähteä jo vähän maalialueen yli, koska se saattaa... Sitten tulee paljon korkeampia. Hei! Kysymys. Kumpi laita siis maakuu, sä sanot Konsta ja Iikka laidoilla? Tykkäättekö te omasta kummasta? Mä voin olla oikein. Okei, Konsta on oikein, Iikka vai. Pojat, kuunnellaan. Lähtökohtaisesti Dani vetää noin kaikki, koska Dani on pakki. Kaikki meidän sivurajapotkut. Sä voit ottaa itselle yhden tatsin eteen, Dani. Tiedätkö sä? Että se ei ole potku. Sä voit ottaa itselle yhden tatsin eteen ja vetää täysin maaliin. Se veska ei ole niin fiksu todennäköisesti, että se antaisi mennä sen maaliin. Ymmärrättekö te? Koska jos se antaisi mennä maaliin, se on meidän maalipotku. Koko ajan olette mukana pelissä, kannustatte, katsotte mihin paikkaan. Mä kerron siinä about, että mihin paikkaan te tuutte menee. Miettikää vähän sitä omaa pelipaikkaanne.
Natsu siihen maaliin. Mennään tänne toiseen maaliin. Natsu siihen tänne maaliin. Syötelkää pojat siitä pelipalvelut, joka Natsu siihen. Samalla lailla. Näin. Molemmat sama pallo. Hyvä. Oikeani vaan. Hyvä. Oja aivan kautta. Hyvä Joni. Jani. Alaspäin! Loistavaa! PPJ! Kuka voittaa? Kaikki saa ainakin yhden palkinnon. Tempparipalkinto 6 viiliä. Alaspäin! Ja sitten... Loistava Oliver! Loistava tärkeä torjunta. Mene Niilo, mene! Hyvä haltuotto Niilo! Vuosaaren viikin. Oho! Tykkimaa! Anna Oliver vetää. Konsta vetää. Lähtökohtapojat tällaiset aina. Pojat. Jos tulee vapaari, niin se yleensä se vetää, jota rikotaan, eiks niin? Yleensä niin. Ja yleensä kannattaa vetää maaliin. Kuvaus tää! Toni Oi! Hyvä Heikka! Kuka voittaa? PPJ! Sininen valo. Ja sit maailman ykkönen. Sininen, valkoinen, sinivalkoinen. Meidän oma PPJ on maailman ykkönen. Hei!
joukkue tonne perään Hesa Cup järjestetään nyt 40 kertaa, 76 hyvä vuosikerta. Minä ja Minna. Vai Minna 77? Voimme tällä kertaa olla 76. Okei. Sopii. Joo. 1240 joukkuetta, 4000 peliä, 50 PPI-joukkuetta, 4000 peliä, niin kuin mä sanoin. Nyt pääsee niinku osana jengiä kokemaan tämmöisen ison tapahtuman, jossa on hauskuutta ja jännitystä ja menestystä ja kenties tappion hetkelläkin niinku vähän pettymyksiä, mutta kokemuksena varmasti ainutlaatuinen. Ehkä tärkein merkitys on se, että on antoisaa seurata pienen miehen onnea ja pienten miesten onnea.
Joo. Hyvä punkki, hienosti torjuttu. Hyvä. El que tiene en los costados K, que va al ataque primero por derecha, después por izquierda Santiago Arias. Buena triangulación. Sí, señor. Miksi me hävittiin tänään ja eilen voitettiin 2 peliä? Mistä tuntuu, että jo? Oli kova seuraavassa matsissa. Ja seuraavassa matsissa enemmän vetoja ja syöttelyä. Me voitetaan seuraavassa. Me pelattiin eka puolella aika hyvin, me joettiin 1-0. Me puuttuu tätä puolustukseen, jos meni. Joo. Ja varsinkin kun ne teki sen yhden maalin, me vähän pelästyttiin, eiks niin? Sitten meillä tuli vähän pupupöksyä ja sit mentiin. Meillä on loistavia tilaisuuksia harjoitella. Oliko kivaa kaikilla kuitenkin? Noista oliks kivaa? No niin, se on päällä. Ja tunnin päästä nähdään. 10, 4, 5 peliä. Nähdään 25.
tuo peli kuvaa hyvin tuo Iikan loppu vika. Veskari pelasi loistava peli, mutta Iikan tsemppi tuossa lopuksi mun mielestä kuvastaa hyvin koko pelin asennetta. Siellä pari liukkaria tärkeitä, ettei se tullut kaveri maali. Ja pari kuperkeikkaa. Pari kuperkeikkaa. Aivan yhdessä vaiheessa. Otin ihan selvästi rinnalla käsiin. Joo, ei se voi nähdä. Mutta Dani, sä tiedät ton. Sä tiedät, mä reeneissäkin tuomaroin välillä väärinpäin. Ei voi kaikkea nähdä. Se oli sun selän takana. Se tuli tuohon pallon, että luulit se sun käteen. Toi tuntui kyllä vähän. No, joo. Me voitettiin. Mut me voitettiin. Ei se haittaa, me oltiin parempi. Ne sai yhden maalin siitä, kun se oli mukamas käsi. 16-50 seuraava. Joo, mutta miksi me oltiin parempi? Koska me haluttiin voittaa. Oliko muuten Iikan puskut siinä ekassa pelissä? Mitä? Oliko ne Iikan puskut siinä ekassa pelissä? No jaa. Vai oliko se huonosti? Eiku joo. Iikka puski ylärimaan. Missä joukkuetoverisi ovat parhaimmillaan? No, Oskar on puolustajana, Otso veskana, niin kuin tämä herra sanoi, ja sitten... Matti Laidaskatko ja Daniel Kärjessä. Oletteko te syöneet jotain sieniä, kun naurattaa noin paljon? Ei vaan olen. Oletko sinä syönyt sieniä? En. Paremminkin leipää ja juonut tuore mehua. Onko mahdollista mennä kentälle, jos naurattaa aivan pirkuleesti? On mahdollista. Ihan kunnossa ollaan. Kunnossa. Mikä on päivän sana? Mainoskatko. Jos nytten analysoisit joukkuetovereita, mitkä ovat heidän parhaat puolensa jalkapalloilijoina? Daniel on hyvä hyökkääjä ja vetomaisteri. Ja sitten Otso... grillimaisteri. No et mä harrastan grillausta. Otso on hyvä veska ja Niilo on hyvä skillailija ja Oliver on hyvä kärki ja Lukas on puikkomään ja Lukas on hyvä puikkomään ja Oskar on hyvä puolustaja. Ja Matti on kans hyvä skillailija. Sitten vielä Konsta on yksi maailman parhaimmista skillailijoista ja sitten laitaja paikasti sen vetäjä maaliin! Kaikki on väsyneitä, kello on paljon, onneksi ei sada kuitenkaan. Tehdään pari juttua. Ilkka ja Mikko on luvannut antaa jokaiselle pojalle henkilökohtaisen palautteen koko kaudesta, jonka lisäksi sitten annetaan... No kiva. Me sitten jaetaan turnausdiplomit, mitallit, viirit, ristelylahjakortit, tsempparipalkinnot, whatnot ja lähdetään menee sen läpi. Koska melkein 40 poikaa, niin käydään asiaan. Ja... Tosiaan mä sanoin pojille, että PPV oli tänään vastassa ja se piti voittaa Mikolle. Mikko on PPV:ssä pelannut monta vuotta, niin sanoin, että omistetaan tää voitto Mikolle ja heti tuli tärkeä, upea voitto poikien kanssa. Ekana Iikka voi tulla tänne. Iikka on ollut koko kauden esimerkillinen ja tänään esimerkillinen tsemppi siinä
toisen PPV-pelissä. Sun ansiosta siellä ei tullut enempää maaleja, mahtavaa meininkiä, asenteesta ja hienoa puolustustyötä. Eritoten hienoa puolustustyötä. Katsotaan. No niin, siinä tulihan se. No niin. Seuraavana Otso. Ehkä joukkueessa sellainen, joka pystyy pelaamaan aivan mitä paikkaa, vaan jopa tuomari ja valmentajakin välillä, jos tarvii. Mutta se pitää sanoa, että Otsolla on kyllä ei tiedä varmaan vielä itsekään kumpi jalka ne on. Molemmat jalat yhtä vahvoja, mutta vasen ja oikein voi vielä miettiä sitä kumpi on, mutta aika poikkeuksellinen se, että molemmat jalat yhtä hyvin. Onneksi olkoon. Hyvä Otso. Hienoa Otso. Onneksi olkoon. Sitten Lukas Van Kessel, onneksi olkoon. Upeita. Jopa ehkä voisin uskalta väittää, että Hesa Cupin hienoimmat tuuletukset nähtiin tältä herralta. Mutta silti ehkä Lukas veti ehkä ihan aavistuksen pidemmän korjan, mutta nyt on vuosi aika reenata. Mutta niitä tuuletuksia ei pääse näyttää, jos ei tee maaleja. Joten sitä varten hienoja maaleja tehdään ja sitten pääsee tuulettamaan. Niin loistava meininki, hienot maalit, iloinen. Aina hyvissä tuulissa. Onneksi olkoon. Onneksi olkoon. Sitten Oskar Tanolta oskuu hyvä. Annetaan aplodit Ossulle. Hirveä tsemppari, aina pilke silmäkulmassa ja mahtavaa puolustustyötä. Erittäin esimerkillinen, jopa pienen, voisi sanoa jopa johtohahmo meidän joukkueelle. Hyvä Oskar. Hyvää kesää. Nähdään pian. Hyvä, anna saakaa. Oliver I. Hyvä Oliveri. Oliverilla, no tuu eka tähän. Oliverilta mahtava turnaus, mahtava kausi, hirveästi mennyt eteenpäin, loistava joukkuepelaaja, pelaa joukkueelle ja pystyy kääntämään vähän niinku pelejä yksinkin. Mahtavat vedot ja hyvä asenne muutenkin aina pelaa loppuun asti. Hyvä Oliver. Niilo Murole, hyvä Niilo. Mahtava tsemppari, aina niin näppärä ja vikkelä ja ketterä, ettei en tiedä tietenkään itsekään mihin suuntaan mennessä, kun niin nopeasti liikkuu jalat, mutta mahtava asenne ja hirveä ilopilleri. Ilo, että olet meidän jengissä täällä, Nilo. Hyvä Nilo! Hyvä Nilo. Dani Tiesalo, loistava Dani. Hyvä Daniel! Eilisen ehkä pelin eka puoli ei mennyt niin hyvin, että vähän juteltiin, mitä me voitaisiin tehdä paremmin. Sitten yhtäkkiä Dani pelasi vähän niin kuin yksin viittä vastaan ja teki pari maalia siinä koko joukkuetta vastaan. Ja ihan mieletön meininki, loistava lahjakkuus, mohtavat vedot ja esimerkillinen pelaaja kaikin määrin. Hyvä Daniel! Onneksi olkoon. Matias, Vilmi, Matias. Ehkä voisi sanoa tästä porukasta yksi näppärimmistä pelaajista, vaikka kaikki on yhtä näppäriä melkein, mutta Matiaksen käännökset on omaa luokkaansa. Nopea, ketterä. Erittäin inhottava pelaaja vastustajille, meille mukava, mutta inhottava vastustajalle. Hyvä Matias. Ja viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisempänä, Konsta Paappanen, onneksi olkoon. Joukkue pelaa isolla J:llä, joukkue JP:llä ainakin, mahtava meininki, hienot vedot. Ja ei voi sanoa muuta kuin, että tosi kiva, että on tullut meidän jengissä. Ja sellainen kyllä, voisin sanoa, että Konstas voi aika moni ottaa oppia moneen määrin. Loistava pelaaja, loistava ystävä tuolla kaikkien kanssa. Mahtava tunti. Hieno turnaus.